Joo, vähän semmoista, kun yrität pitää pelissä mahdollisimman avoimena, että kaikki pystyy sinne pistämään jotain omaa kuraansa, mutta sitten kun pitäisi saada peli toimivaksi, niin sitten... Nee. Jep, mutta oikeasti Bohemia on kyllä isot mad respectit siitä, millainen ne hoitaa noi pääasiassa niin kuin noi DLC:t, että sä voit käyttää niitä assetteja niin kuin editorissa ja tollain. Mm. Joo, se editori, niin se on äärimmäisen tehokas. Et sit kun sen oppii, niin sillä saa tehty vaikka mitä. Et jos niinku yksikään näistä aiemmista peleistä, niin ei niinku... User left your channel. Miks mä kuulin, että loser left your channel? Mä seison tällä hetkellä, niin muu tulee olemaan nilkat ihan paskana. Ai, aa, okei. Onko sulla semmonen korotettava pöytä? Ei. Taka mielenkiintoinen tää mun ratkaisu. Mulla on vaan kirjoja ja jotain laatikoita pinottu päällekkäin. No, ei kai siinä. Onko sulla tota joku matto siinä alla? Joo. Se auttaa vähän se. Aikaisemmin päivällä ei ollut mattoa, niin meni paskaksi nilkat. Joo. Just. Siihen tehdään erikseen semmosia alustoja, mitkä joustaa, että seisoskelee päivät pitkät. Mitä semmonen mahtaa maksaa? Tätä... Tuskin liikaa, kun se on aika uusi juttu, mutta... Mm. Ai. Alle 100. Ehkä. Jossain siinä mä leikkaan. No ei oo kyse kieltänyt aika paljon. Jollekin tommosen alustalla. Ah. Ja sit kun se on kumminkin kuluvaa semmonen niinku. Ne. Et. Melkein varmaan tarttis ite vaan jostain ostaa jotain paksuu. Mikä tää on? Joukamatta. Ne. Panaspiros, okei. Joo, sori, mä käyn vähän hitaalla, mä asettelen tässä näitä missioniparametreja just. Ei tässä mitään. No kunhan siellä on selvet tota, viholliskaverisysteemit, niin... Niin. Hiljaa hyvää tulee. Ne vissii tosta Cernarus autumis tuo se, että kosko on niinku pilkkopimiä yö ja kosko valosa yö, niin se näyttää vaihteleva. Joo, ja sit myöskin toi kuukausi vaikuttaa myöskin. Niinpä tietty. Joku tossa joku eile tesmaili, niin mä sain pilkkopimeä yö ja nyt kun tesmasin, niin on valosa yö. Tare. Ifestiona. Mitä liian meinat? Wow.
vaikka me ollaankin sitten SOCOM-tyyppejä, niin äänenvaimentimet vittuun, niitä ei käytetä. I'm a SOCOM your ass. Tätä sitten on vihollisen. Tyyppe. Mukavaa. Joku Sahrani Liberation Army mä laitoin. Mä ajattelin, että ne vois sopii ehkä tähän Altis-mappiin. Kommunisteja. Kommunisteja on aina kiva ampua. Niin onkin. Yks demokraattinen 5.56 kerrallaan. Joo. Otanko minkämoisen loadoutin? Niin, tosta kartasta voi mennä poiskin. Joo. On kyllä. Ottis vaihto merkistä pois, niin kai musta merkki. Joo, se oli automaattinen valinta tätä pelin puolesta. Joo, Joint Fires Observer. Siinä on. Joo, miettikää. Te mitä te teette, niin mä sitten valkkaa sen perusteella. Meikä ottaa tämmöttä ja ryhmäjohtaja loadouti. Joo, mä kustomoitte oman joka tapauksessa. Et kunhan nyt otan jotain. No, mie on ostmerkki. Juu, iso rynkytin. Ja ottakaa toi G3 Uniform M81. G3. Joo, teillä on vaan valittu siitä, siis mulla ja Mursulla niinku tää Woodlandi. Mut sit vierailija tuolla Rauttiksella toi Multicam-versio. G3-versio, okei. Okay. Niin mikä se oli? Se M81. Pitäis olla heti se Unifor Multicamin yläpuolella. Joo. G3 Uniform Multicam heti yläpuolella. Kai nyt tuo muscle break käy. Juu, mutta ei mitään äänenvaimentimia. Se on ihan öösi homma sen, mutta demokratiaa jaetaan niinku äänekkäästi. Vapautta jaen. America, fuck yeah. The Flash Hider suluis 5.56x45mm. kautta väri. Tää on kyllä kummallisen näköinen. Päästäisikö me peliin, niin voit siellä sitten katsoa loppuun sen sun juttus. Joo. Niinpä tietty. Sitten kun menee custom loadouttiin, niin se unreadaan. Tosa. Meillä on pojat valehdeltu, ei meillä ole mitään vitu supporttia. Just. Eikö jumalauta, on. Halleluja, supportit toimii. Herra jumala. Hienoa. Joo, se on liski, että tekoäly meinaa, että hei, pistetäs pieni vale lentämään tolle commanderille. Mitäs vittua täällä mulla nyt sitten on pakki?
Ei, mä katon sen. Eli tää on vissi aikainen aamuoperaatio. Kyllä. Joo. Et ei pireis tarvit mitään niinku night visionia tai sellaista. Juu, semmosia ei tarvi. Tuo night vision. Lisää. Pitusti lisää. Tuon termali. Miksei vaan elastikki noin? Mikä se nyt näistä tuo? Noi stun granaatit ei toimi noihin hittekoiluihin. Vai? Vai sinne pitäis? Mä en tiedä. Enkä. Mä ainakin, kun mä olen kattonut videoita asiasta, niin ne on ainakin toiminut, mutta... Suottaapi olla, että toimii, suottaapi olla toimimati. Ei armoa serverille. Torjetta. Sen verran voitais larpata, että vaan ainoastaan medikki ottaa sit tota saliin, niin...
Käytetäänkö me vaan 3-4-3? Joo, ei me tarvitse mitään isompaa. Joo. Niinpä niin, tässä vanilla-arsenaalissa ei pysty valkkaamaan mitä panoksia käyttää. Eikö? Mitäs se on? Niin, no juu, joo. Joku ase-arsenaalissa on silleen, että sä valkkaat sen ekan lippaa sieltä pyssyn asetuksista ja sitten lisää noihin muihin paikkoihin. Mutta tässä sä valkkaat pyssyn ja sit panokset tuo liiveihin ynnä muihin. Palokranaatti. Kuulostaa enskellä. Joo, tässä loadoutissa on ollut semmonen jo valmiiksi. Mä en oo kyllä koskaan sellaista käyttänyt tässä pelissä. Tossa ei tarvitsisi mennä pihalle. Tässä on aika paljon herkkuja tässä autossa. Tossa oli mikä toi driver seatillä, niin pystyy mikäs tää noin Rhino, mikä niinku, oliko se, että se posauttelee niitä miinoja. Mitä käyttää ja tässä on vielä joku monitori, millä mikä näyttää niinku lämmöt edes. Aika vitu herkku ajettava. No niin. Maksanut ehkä hieman. Hyppäis tohon. Driver seatillä tsiikailee. Ja tässä on karttakin. Ja tämmönen olisi ihan kiva semmonen viikonloppuauto. Hei joo.
Meneekö teillä vielä kauan? Katsotaas. Tänne on ilta sen verran paskaa, että voisi istua alas. Kyllä se jossain kohtaa kannattaa istahtaa alas. Ottaa se hyvä etäinen asento. Muutenkin seisonut koko päivä tässä koneen ääressä. Ja tietysti tauko. Nyt on varmaan hyvää aikaa vielä. Mä luulen kans. Mä hyppään tähän vieruspenkille. Onko väli... Onko väli minkä väris moke? Taus on ehkä. Sano suusiksi. Vastaus on ehkä. Jää. No sininen kyllä näkyy hienosti. Mitäs se on? Ota jotain muuta kuin valkoista kumminkin. Ei joo. Ja se valkoinen ei nyt näy kauhean hyvin. Sitten viholliset käyttää valkoista myös. Niin sekin vielä. Siinä on jo tosi hyvä syy olla käyttämät valkoista. Oi vittu, tää on tää skope, missä on tuo estetty tuo tämä sivusormus. Vihaan sitä. Kuinka tarkkaan sä pornoilet sen sun aseis? Mä en koita muistella, mikä se skope oli, mitä mä pääasiassa käytin amerikkalaisen. Kun se on täydellinen. No, jos et sä muista, niin lähdetään ja kirjoitat sen jossain kohtaa editorista itsellesi ylös. Täällä on niin kun jukulla on aikaa kahteen tehtävään, niin ei nyt viitti käyttää toisen aikaa. Oliko se tää? Joo, tää se oli. Hemmetti soikko.
No niin, mä vaan savetan tän. Istuin alas. Ai niin vittu. Mun tuo aika hyvältä oikeestaan, joo. Ei oikeastaan, mutta on se muuta tässä suht epäergonominen. Hyvä, hyvä. Se on tärkeää. Koska jos koittaa pelata ergonomisesti, eihän siitä tuntu yhtään mitään. Töi, mun puolesta saadaan men. Alright. Let's roll. Mutta mihin me mennään? Siinä on kysymys. Onko sulla mikrodagri? No. Jatketaan tätä tietä pitkin. Joo, sieltä tulee joku vaihtoja, okei. Okay. Elikkäs, mikä meidän niinku homma on? Ammutaan kaikki. Joka, jolla on ase. Eiku kaikki? Everybody. Ei, täällä on sit siviilejä ja täällä voi olla miinoja. Edetään sen mukaan. Käy seuraavasti sitten toi oikealle. Aha. Meinasin huutaa, että miina tiellä, mutta se olikin käärme. Tien varsin pommikäärme. Tungeta täyteen semtexiin. Jumalaut, se oliski. Tai sitten nuo neutraalin näköiset puput, et sit kun se tulee viereen, niin kapum. Miten sä rautamiekka muuten istut oikein? Mä rupesin just kattoo kanssa samaa. Täällä perseen puolella. Täällä se on suojainen paikka kuitenkin. Hoo. Vai roikuks sä siellä? Siis tää on hemmeti suojainen. No niin, ei sit mitään. Mua täytyy ampua ilmast käsiin. Nää kaverit saattaa yllättää. Niin se on siellä lavautu perällä. Joo. Me edetään nyt, hei, sitten vähän toi... Siellä on Athiraa kaupunki edessäpäin, jatketaan tätä tietä pitkin. Mut edetään vähän hiljempaa, katellaan ja haistellaan, että mikä on meininki. No kato, sit kun pistää turn out, niin mä nousen seisomaan. Mä pystyn tässä aika isolla asteella ampumaan. Headshot. Painel vaan jotain 40. Sit kun ollaan tuolla talojen välissä, niin siellä sit se tota 25 on hyvä mennä. Röyhy on hyvä ruoan merkki. Niin jo. Tai kun Kiinassa on kuulemma... Vai oliko se Japanis? Japanis. Joo, kun kokki oikeesti tykkää, että jos sä röyhtäile ja piereskele, kun niitten mielestä se on... Ei ollu Japanis. Japanissa ryystettiin, jos oli hyvä. Joo. Niin, et just röyhtäile ja piereskele, niin kun on syönyt, niin... on niinku niille merkki, että tuo job well done. Hei, siviili juoksi ja sä päästet sen karkuun. Vapautta sille pitäen antaa. Sitten oikealle. Wow. Täällä on granaati heiti jossain. Joo, siltä se kuuluu. Wow! Kontakteja southwestis. Toivottavasti tämä auto sit kestää. Ei oo vielä ottanut nämä mitään. Hyvä. Joo, ehkä parempi jos mä en nousekaan. Edessä.
Mitäs tehdään, hypätäänkö pihalle vai? Liu tästä. Liuta vaan autolle eteenpäin. Tuu takas sisään. Mä kuulin vaan, juu, mut ei. Ei ku, se oli semmonen liukuva liutaan. Joo. Tajusin sen just kun mä pääsin pihalle, sit ei. Edessä heppu. Vasemmalla tossa on... Vasemmalla. Oikealle. Stoppaa tässä tuolla. Mä vasemmalla on heppu. Ja oikealle. Wow! Se oli RPG, joka feilas. Sä osuit seinää. No pikkuiko. En tiedä, ottik joku meistä damagee, mut parkasun mä kuulin. Ja edessä on joku hemmetin basic. Joo, mut basic on tyhjä. Siinä on checkpoint jossain. Joo, nordispäin näkyy lämpöä. Nyt tää talo on vähän edes, aja vähän eteenpäin vielä. Avaan tulen. Aja vaan siihen checkpointille päin. Vasen vestistä kuuluu jotain. Joo, tästä checkpointista ei mennä läpi. Wow, napsuu ikävästi. Hypätkää vaan ulos. Ottakaa 360. Ota iisti. Stoppaa sitä. Sautissa on jalkapallokentän takana on tyyppi. KK lataa at the moment. Northwest. Nordista, Northeastista jotain ammuskella. Tuli on vapaa teille. On aatke. Vähän enemmän pukulla. Tiputi yhden. Mistä suhteessa? Voi vittu, pitää ottaa.
Ole sinä hilloo siellä. Okei, ulostaudutaan sit kaikki. Medic. Mitä? Auto ajo yli. Ei onneksi kauhean pahasta. On syytä varoa autoja. Joo. Ne kovin painavia ovat, ja eikä tuolta nää paskaakaan kyllä niinku lähietäisyydellä. Joo. Onks sulla vieras toi pinolla? Pysyis paikallas vaan. Joo. Tai jotku. Jos mä saan heitetty sun pakin. Observaamas, kun meillä on tuolla Sautis pitää 400 metrin päässä jotain kattel, niin mees tonne ihan ylös ja katso sieltä, nääks sä siellä jotain. Oliks jossain jalkapallokentällä helpoin? Suoraan Sauttiin tästä tornilta. Jos sä painat J-tä, niin sä näet kans se objektiivi. Aha. Joo, no niin, mä jatkan. Joo. Joku mainen pesäke näyttäis olevan. Looks like you've turned up error, no unit. Ei mitään, he lähdetään liikkeelle. Meillä on siellä haivalue-targetti. Mennään jala sinne. Siinä jalkapallokentän keskellä. Kolme tyyppiä näkyy tästä. Ja tuu vaan alas sieltä tornista. Wow! Tuo oli vähän jotain isompaa. Ei mun korvaan ollut. Napsahti vaan kun meni niin läheltä. Yks kerrallaan tonne toisella puolella noit vihreä taitaan. Hat. Vieras eka. Rauttis seuraavaksi, sit mursu, sit minä. Juu. No. Mistä vitusta? Jostakin tuolta Sautista. Otetaan toi raksarakennus tuossa meistä Southwestiin hallintaan ja otetaan sieltä tulitusasemat. Sounds like a plan. Vieras ja Rauttis, menkää te edeltä sinne. Selvä. Joo, kyllä ne koittaa. Looks clear so far. Pääsittekö te jo sinne? Joo. Ja me tullaan perästä. Me ollaan tässä ykköskerroksella. Menossa ylös. Saatana tätä mun näppistä. Thank you.
Sain 2. Hieno. Näkyy AA jätkä ja yksi toinen perus. Mitä sieltä ylhäältä näkyy? Saatteko sitä tulitettua sinne? Me ollaan jo tapettu aika lailla. No, pitäis vielä ammutaa, niin mä pistän sinne vähän artilleriin. Joo, siellä näkyy yksi AA-jätkä vielä. Mä katon, jos mä saan se. Mä tiputin jo. Ja. Mä kutsun sinne artilleriin ihan vaan sen takia, että ollaan varmoja asiassa. Siellä juoksee aseistamaton siviili. Kukaan ei nähnyt mitään. En mä kutsukaan sinne mitään artilleriin näköjään. Kuin? Se on kantama ulkopuolella. Vai ne... Perkele tulee vähän. Tuolta on 205 talolta jostain ammuskelu. Kato tuos. Mä en tiedä, kyllä sitä, että se tuli suoraan Sautista. Se ei tule niinku mistään talolta. Sautin vestipuolelta. Jostain tuolta puskia takaa. Sieltäpä hyvinkin. Tulta sinne sit vaan. Tippu. Noni. Lukeeko siellä muuten yhtään missään, missä, et onko meillä kuinka paljon supporttia? Siis ne näkyy mulle, et... No, näkyy ne mullakin näemme, mutta mä en näy mitään lukuja tossa. Sama juttu. Ei näy mitään lukuja. Mitäs sä osoitit? Taloa tossa, et mennään, siitä otetaan suoja ja lähdetään eteneen ton jalkapallokentällä päin. Pysykää te vieras ja rauttis viesiä. Selvä. Se meni saut. Istiipä jalkapallokkaan, tässä meni yksi tyyppi. Lähdin talolle. Tuuka teki sit tähän talolle. Kuitti. Se on. Howdy, howdy. Let's get rowdy. Jees, sit tähdätään tonne kiviaidalle. Selvä. Rautti seka vieras peräs, sit mursu ja sit minä. Selvä. Kolme liikettä. Tuli vapaa. Oliko se? Mä menen sitä.
Sit vaan kivimuurien sisällä. Suosittelen liikkuva se, että pystyis nyt täällä kaupungissa. Clear. Sitten liikutaan vaan ton sauttiin päin koko ajan. Oh! Ah! Mit? Jonkunlaisia guerrilloi. Oi vittu, te ootte kaik maas. Joo, eikä mursu on medikki, niin mä hoidan sen ens. No sulla onneksi epi, mä en ottanut yhtään. Sotakurs heart rate, joten aika nousta. Mä pistän tossa sun morfiini. Joo. Toi. Joo, jumalaut. Nää kaksi jätkää yhtäkkiä vaan ilmesty tohon. Ok, kato sää juku, mä katon vieraa. Päässä iso reikä, mikäpä yllätys. Mitä vittua tässä on kerran? Pulssi. Eipä tietenkään. CPR. Pulssi. 106. Niin tietty, meillä ei ole kummallakaan epi. No, mä paikkaan itten. Ai. Joo, sä heräsi. This country doesn't have enough police brutality. Mä tarvitsen saliin, niin... Joo, on hetki. Juu. Mä oon stabiili kyllä muuten. Ai niitä oli kaksi. Juu, siellä parvekkeella oli yksi. Se oli varmaankin siellä koko ajan, kun se ovi on kerran kiinni. Et on kumma, ettei ne ampunut meitä aikaisemmin. Suht sokeita tai nulla. Joo. Parvekkeen on vielä oikein nyt. Katsotaanko? Sä tarvisit jotakin. Joo. Mä voin tosta antaa itelle morfiini. Eiku, niin sullahan päkki. Niin, mä meinasin. Mä olisin antanut sulle sen verran sitä verta, että se pystyy. Juu. Joo, säästetään. Menikö se? Joo, ei. Joo. Meni. Se valuu aika hätäiseen.
No kirjaimessa siviilei. Joo. Miksei tää nyt menettää hemmeni? Pitäis olla pulssi. No nyt se alkoi tässä. Mitäs tapahtuu? Ootas, pysyis vaan paikallis. Siellä on kaksi siviiliasetta kanssa. Te oli. Se oli semmonen jännä, et mä kuulin vaan viuh viuh ja sitten kaikille sattu pahoja asioita ja sä olit ottanut ihan vitusti päähänsä. Noni, siellä on. Joo, muakin olla. Pysyis se paikallis. Joo, muakin olla ammuttu, mut ihme kyllä. Siis tapka toi tyyppi tuolla parvekkeella, niin jonkun aseen vai? Joo. Siellä oli yksi aseellinen jätkä. Okei, no... Kaks. No siinä tapauksessa toi, aina kun nähdään siviili, niin ollaan tarkkoin, että jos ne kerää tommosia aggressiivisia paskiaisia. Joo, en mäkään tätä oottanut. Joo. Siis mä näin ton parvekkeen, mutta mä ajattelin, aijaa siviili, no ei mitään. Jatketaan alkuperäiseen mestaan. Eli jalkapallokentän suuntaan. Mennään itse asiassa, hei toi... Tie ylitte tohon taloon, sieltä saadaan hyvä näkyvyys vieras- ja rauttisedeltä. Spurtataas me sitten. Tyhjä. Jaha. Wow. Näyttääks Southwestiin sieltä? Enemy spotted. Soldier, 100 meters, right flank. Jaa, mun jätkällä on ilmeisesti oikee äänikin. Gotcha, bitch. Se on tuolla Southis oikeapuoleisella bunkkeri takana. Ellei sit joku saanut sitä sieltä. Näkyyks yläkerrasta mitään sinne? Aika hyvin. Okei, no jässää sitten Mursun kanssa pitää tätä taloa. Me käydään Rauttiksen kanssa siikaa, mikä tuolla on meininki. Selvä. Moi. Vaihda freesi lippaa vielä. Mä ylitän eka tie, sit sä tuut perästä. Selvä. Tuu vaan. Okei, okay, tuolla on edespäin tuolla Southis, niin epäilyttävän näköinen siviili. Jaha. Vaan seisoo ja kattelee meitä. Näköjään. En oo varma, oliko tuo se sama siviili, mikä mä näin silloin ekaksi juoksenteleva. Mut kert se seisoo tosaa, niin
clearataan nyt tää bunkkeri. Joo. Tai me saa clearaa bunkkeri, mä katon, ettei toi siviili tee mitään. Joo. Koitti ottaa aseen. Jaha. Eli nää on vihamielisiä. Joo, täällä joku kuolema. Tsekkaa, jos niistä saa intteliä niistä ruumiista. Tää jätkä on ilmeisesti medikki, sillä on niin hemmetisti noit first aid. Siis siihen, kun sä meet siihen ruumiille, niin siihen pitäisi tulla spacea painaa pohjassa, jos siltä saa intteliä. Ei täältä ainakaan. Aha! Hold enter to collect evidence. I enter. Dari. Joo, näitä ei saa mitään. Pyytäisin lupaa mennä tosta checkpointilta hakee sitten lääkintätarvikkeen. Tai se, missä te nyt olette. Joo, tuu vaan. Tulossa. Itse asiassa vieras vois kans... Meillä on syytä epäillä, että me ollaan saatu täältä tapettua toi... meidän haivalue-targetti, mutta... meidän pitäisi vielä saada DNA-varmista. Eli pitää etsiä ruumiita ja DNA-vahvistus. Peräpuikko persiisi. Pystynköhän? Ei näköjään. Come on baby, light my fire. Joo, se jatka näyttäisi olevan medikki. No, kaikilla näillä pitäisi olla se first aid kit. Silloin hemmetist niitä. No, se on kyllä totta. Hetkinen. Tässä jossain kohtaa oli, että collect evidence. Tässä. Jostain syystä. Search for... hetkinen. Jos mä hyppään tästä yli. Onko se tää jätkä? Juu, se on tää jätkä tässä. No sit vaan sit searchata. Ja tää oli vielä se AA-jätkä. Ettei todellakaan voinut tietää, kuka on HVT. Searchasin. Saatiinko mä siitä mitään? Ei. Sain. Mikrodakar. Mäkkeis and holes. Milläs näitä nyt pitäisi swipata näitä hemmoja? Mä mietin kans ihan samaa just. Ei tääkään kaveri mitään intteliä antanut näköjään, ei. Kyllä tuo vihreä päättäinen vähän näyttäisi joltain haivoilyvältä. Kyllä tässä oli. Siis vihreä paita, siis tarkoitatko sitä siviiliä? Joo.
Tää on ainoa, joka on, jolla olisi niinku tommonen officer-luukki. Niin, tiesi näistä paskiaisista, kun ne näyttäis kaikki olevan yht militaristisen näkösiä. Et jospa niitten on tarkoituskin näyttää siltä, ettei pysty vaan singleemaan tuo jotain HVT:t. Tuo voipi olla. Mut tuo siviili on kyllä tuhma poika. No, ja mä en tiedä, tää kaveri kyllä niinku se seisoo suoraan niinku markkerin päällä, jos painatte J:tä. Aivan. Ai mitä, sytettää campfire ja mennään hakee possible intel. Mun mielestä me nyt vedettiin tää läpitte, mut peli ei vaan tunnista sitä nyt. Joo. Jos ei täällä pitäisi sitten olla intteli, Mursu voisi käydä tutkis sen talo ja sitten Rauttis kattoo seuraava. Selvä. Enteriä tommosen interaktion joten kohdalla, niin pitäisikö juosta sinne ruumiiden viereen ja painaa enteriä löyvää? Sen pireis antaa se vaihtoehto suoraan. Joo, eli se bukas sitten voi. Mä luulen, että se bukas, koska me saatiin niinku evidenssi siitä kyllä, siitä taposta. Okei. Okay. Niin. Joo, tässä talossa ei ole yhtä. At once eliminated, we need proof of the target's identity. Get close and take a DNA sample for the intelligence team. Joo, tää tönö. Täällä ei ole mitään eikä ketään. Mitä intelliä me muuta saatiin tästä? Tuliko sulla mitään ilmoitusta? Ei, mulle ei tullut mitään. We have local information. Construct. Onko se toi optional contact informant vai? Ei se ole oikeastaan mitään. Ei kai. No. Ei mitään, toi vieras ja Mursu käykää hakees automobiiliin. Vai millais meidän nyt kannattais tehdä? Merkkosko joku, että mihin se jätettiin? Tai muistaako joku, mihin se jätettiin? Muistan. Joo, sitten. Me jätettiin sen norttiin aika pitkälti jalkapallokentästä tonne checkpointin viereiseen military baseen. Okei. Okay. Tai mikä ne onkaan. Voitais itse asiassa me tullaan kans. Me tullaan kans. Mennään kaikki sinne. Kevyttä hölkkää ja
silmät siviileis. What? Taas siviili. Aha. Ajas kuolikin. Mäkin taidan ottaa sen JRS:n pois päältä, kun mä en kuullu äsken yhtään mitään. Joo, mäkään kuullu. Enkä mä. Mä kuulin vaan ton laukaukset, mutta en sitten niinku jäädä. Mut on se kyllä kumma, kun luulis sen olevan client side juttu, mutta ei. Niinhän se pitäski. En tiedä sit mikä siinä. Pitäs se pitäs. Siviili juoksee tuolla liistis. Jaha. Toi tehdään sillä lailla, että Rauttis ja toi vieras, menkää te autolle päin ensin, me tullaan sit vähän mursukan sieljäs. Joo. Tuossa edessäpäin vilahti siviili, mut ei tietoa on kaseita. Ei näyttänyt ole. No äkkiäkös ne jostain perseestä ja niitä kaivaa? Joo, nyt joo, tuossa just juoksi siviili, mut sillä ei ollut asetta. Ehkä taskus. Loppumatka sit pient hölkkää. Autos kerkee sit lepäämään. Sitten kun kaikki on kyydissä, kaikki ollaan kyydissä, aja vaan suoraan ja käänny oikealle tolle tielle. Ajellaan semmos 40-50.
näkyy tosi paljon siviiliaktiviteettia Northwestis ja Westis. Käännys tästä oikealle offroadiin. Sit vasen offroadiin. Ja nyt vaan suoraan. Stoppaa tähän laatikoiden viereen. Sit vaan ulostautukaamme. Siviili eressä kaukan. Tuo vittu. Rauta ja mursu vois laittaa rakentaa ja sit tuota fortificationia. Miksi ei jäi niin pitkälle? Ei se lopu ihan vieressä täällä. Mitä tää aikaa puhuttu? Ei mitään. Joo, meillä on kaksi siviiliä kattelee meitä Northwestissä. Sateenkari jumalauta. Nääni. Double rainbow all the way. What does it mean? Drunk. Valmis. Nice, nice. Mä katon Southia, Mursu Westi, Vieras Nortti, Rautti siisti. Selvä. Joo. Mistä se on? Kyllä se kuulostais niinku North East. Kuulostaa, joo. Se vaan makas. Joo. Tuo yksi siviili siellä suunnassa. Doesn't give a shit. Jukumaas. Northwest. Jukumaas. Mä hoidan, kattokaa se soi. Joo. Jaha. Huh. Vittu tulee lähellä. Kaksi jätkä. Tippo. Ei kansis ole noin näkyvä. Se tippu. Hitto, mä tiputin sen jätkän yhdellä hedulla ja viimeisellä parilla. Soldier, 75 meters, front!
Yksi tippu. Mist näit sikiä? Tuo oli siisti. Eipä tulla silmille. Heitä sun pakin. Pysy paikallasi. Onks rauttis ja vieras missä kunnossa? Näyttäis olevan pystyssä ainakin. Ei oo lievästi paskana. Oi mä tulen. Mulla on vaan mulla on vaan samplar. Muuten ihan. Mä hinkkaan vähän sun. Mä hieron pakkiani sinuun. Pakissani on monta pientä hienoa asiaa. Rui. Personal aid kit. Meinasin just sanoa, että täskin mukaan homma on vielä kesken. No, eipäs nyt meitä keimata siellä. Noni. Tööri. Me ollaan sen verran. Hetkis. Me ollaan sen. Taas. Ollaan sen verran alakynnes, että mä kutsun tänne mehän meille close air supportia toi helikopterimerkeis. Selvä. Tässä vaiheessa on hyvä lähteä miettimään sitä, että onkohan toi helikopteri tässä niinku semmonen, että se tulee pörräilee tähän hetkeksi aikaa, vai heittääkö se jonkun rakettiranin tähän näin? Pörräilee. Kohtahan se selviää. Niin selvii. Näkö se hyvä... Ja. Aha. Lopuvissi meinas faktishit. Mitä sulla? Anna mullekin. Kerrokaa suklaalle. Uuu, chocolate. Mä jo söin mun kaksi tuplaa. Hei toi tuolla Possible Inteli tuolla kylässä, niin Rauttis ja Mursu, käykää tsiikaa. Mä jätän vieraan kanssa auto sinne. Selvä. In before astun IED. Nee. So far so good. Aloitetaan tosta oikealla olevasta hökkelistä. Joo. Jaha. Ne nyt näkyy, onko se raketti vai ei. Ei ainakaan mitään tiputtaa. Joo. No. Mitä? Tuhon vihollisten teknikaali. Voitsi. Markkeri näyttäisi olevan tuolla aseeni osoittamassa suunnassa. Käydään siellä nyt ensin ja sit jos ei sieltä mitään löydy, niin... Joo. Voi voi. Mistä? Kuulostaa se sautista.
Oliko se meidän, joka ampui? Oli. Jep, selvä. Siviili otti aseen. Clear. Mä kuulen ajoneuvo west tai northwest. Näköjään. Siviilillä, mikä juoksi vasemmalle, näyttelee joku aske. Juu, oli. Au! Hyvä vaan. Siinä auton vieressä. Klik! Tässä jyvällä asioita, mä hoidan sun. Joo. Heidä. Jaha. Mistä vitusta? Ai jumalauta. Aha, punainen. Onks teillä kaikki ok? Pari hassua reikää vaan tossa keskirpas. Nää molemmat menettänyt paljon verta. Menee hetki, et nää herää takas. Hölvä.
tosta vähän läpsyy poskella. Ja yksi persauksella. Ei saa. Siis ihan vitusta, kun sä et kuule tuota aseen ääntä, sit sä et tiedä yhtään, mistä perseestä se on ampunut ja ihmisiin vaan sattuu. Jep. Rauta tarvii vähän suolaa. Joo. If sum salins. Tää auto on ihan kiva paikka, sinne ei kauheasti luodittuu. Joo. Jos on vielä rakennettu semmoiseksi, että sinne ei kyllä kauheasti räjähdyksikään pääse läpi, niin varmasti ihan kiva paikka. On, ja täältä on ihan kiva seurailla sit kaikkea muiden toimintaa. Arvostella ja näitä pakin itteeni ja sit tota rautaan valuu vähän nesteen. Mä käyn nyt samalla kattoo sitä possible inteli tuolta talosta. Kuit. Jaha. Pysy paikallas, mä käytän sun pakin. Dare. Paikka. No, joo. Älä sota mua pyssy. Noi, vapaa. Dare. Mistä mua oikein ammutti? Mä en tiedä. Mistä te ammuitte sen hepun? Mistä te ammuitte tästä sen lähistöllä oleva hepu? Tai mikä ampui meitä? I have no idea. Mä en ampunut ketään. Ei välttämättä sammuttu. Pitääks täällä niin joka ikinen siviilistä ampua kohdattaessa vai mikä juttu teillä? Tekee vähän mieli. Jotenkin mä epäilen, että meille ei riitä lyijy siihen. Helposti riittää. Meillä on joku pari tuhat patia varmaan tohon M2 tos kummerissa tai mikä nyt onkaan M-rapissa. Aivan. Löytyykö mitään? Ei löytynyt mitään intteliä. Tarvitsi kaikki läpi. Valitettavasti se markkeri on niinku sillai täysin. Joo, se ei pidä paikkaa. Me ei olla käyty vielä läpi tota westipuolta tästä. Ei, mutta siis tässä toi markkeri pitää just paikkansa. Et se on niinku täsmälleen siinä. Okei. Okay. Siinä oli jotain pöytää leijumasikkunassa jostain syystä. Se saattaa. Joo, mä katsoin kans samaa. Mut se pöytä oli siis se intteli. Ja siitä ei saanut mitään. Joo, sen takia se onkin possible intel. Mut me ollaan toi nyt hoidettu homma. Homma kotiin. Lähetään sitten tonne Bob Bearille. Mm-hmm. Aja täysii vaan offroadis, niin pysytään paremmin turvas. Okei. Okay. Mitä? Jaa. Mä parantelen vähän ihmisiä. Joo, mäkin olen vaan odotusten vastaisesti niin vaan lieväs kivuus. En ottanut damakea. Heittäkää torniketta, jos teillä vuotaa jossain. Ei onneksi, ainakaan muu. Ja mitä sitten on? Mä vuodin näköjään. Joo. Mä tässä sua nyt sujuvasti paikkailen. Ei sitä aina voi huomata, jos vähän vuotelee. Niin. Noin. Jolle medikaalimenu sanois, niin helposti vois vuotaa kuivia. Jees, hei mä vaihdan missioni. Nyt mä ajattelin, että vois ottaa yhden Tanoa missioni. Selvä.
User left your channel. Channel switched. User joined your channel. Bruh. Sanoitko sä Tanoa? Tää on Maldeni. Joo, mutta ei meillä ollut Tanoas toi Dynamic Recon, niin... Just. No, mikäs siinä? Mä ajattelin, että voitais ottaa toi Gredemina, mikä on niinku noit police forces. Mhm. Jaa. Kentymore. Onks ne joku... Katsotaan swattitynkä vai? No... Tavallaan me voidaan leikkiä, että ollaan joku swattitiimi. Mut mä ajattelin just sillä, että ei oteta sitten mitään M4:sta rankempaa ja näin poispäin, että pysytään semmoitteessa niinku poliisibudjetti aseistuksessa. MP5:sta ja tommosta paskaa. Jaha. No toivottavasti vaan sit vihuilla ei oo mitään liivei, ku 9mm ei pure. Kauhean hyvin. Full metal jacket pure. Älä nyt tukehdu. Ei kuolla siellä. Joo. Mitäs siellä kyökitään? Eikö siellä osata niellä säätänä?
ottaa nenästä kiinni ja nostaa vähän päätä ja sitten tekee semmoinen... Sillä ei pysty nielemään mitä tahansa. Jos painakaa hei saman tien vaan ready, niin päästään sinne arsenaaliin. New. Jees. Ja tosiaan M4:stä vahvempaa ei oteta ja ei mitään pitkäkantama tähtäimiä. Onks AOK? AOK, hyvä. AOK on pitkää kantama. No vittu. Eli ainoastaan 1X niin sanottu. Ketä vastaan me sitten tapellaan? Tilanne on semmonen, että tänne Ranskan saaristolle on hyökännyt toi Irlannin republikaanien armeija. Ja meidän pitää hoidella nää heidät. Aptearaa. Hei, oliks täällä nyt sit servulla heillä muuta laitettu toi globali? Joo. No se selittää minkä takia täällä on noit globali aseitakin. Purru. En siis oo katunut sitä, että ostin tän. Niin, mulla ei se päällä nyt, niin mulla ei näy kava. No ei sitten niitä sellaisia oteta. Sama juttu. Nää kaikki oli itä-saksalaiset rajamiehen uniformut päällä. Se olisi kyllä aika mielenkiintoinen.
Entä millaisen nade? Poliisin niinku millään iskujoukolla koskaan mitään käsikranaattia. Flashbangia niin kuin, ainakin. Joo, mutta ei mitään niinku tommoista fragmentationia varmaan. Näin. No niin, eihän me semmosia sitten käytetä. Me ollaan kunniallisia poliiseja. Niin, jos ei oltais kunniallisia poliiseja, niin sitten ehkä frakei. Olis mukava tietää varmaksi, että toimiks noi flashbangit ja jotkut noihin tekoälyihin. We can find out. Täällä ei ole mitään tommoista poliisikypärää. Kyse. Kyllä se tätä mustikypäri olla. Tää luulisi olevan. No eiks fast helmetti olla aika lailla fast black? Ottakaa toi fast black, niin se on ehkä paras. Joo. Jos olisi vähän sinertävä, niin sit olisi vielä parempi. Jep. Kaasunauri näyttää aika komealta kypärä kanssa. Mm-hmm. Mm, that's hot stuff. Oh, that's hot. Mä otin ainakin stun grenade messi, et katso jos vaikka toimiski. Mäkin. Mä otin kans kaks. Mulla on odon, mulla on vähemmän kuin 20 kiloa painoa.
Näin, mullakin on vaan 16 kiloa. 21, koska medikaaliposka. Vois varmaan laittaa repulisseen noita tippaita tuonne autoon mukaan. Joo. No, voitais laittaa yksi repullinen. 40 pari MP7SX Full Metal Jacket. 16 lipasta. Padipapadapadipupap. Auto on sit vaan kun on redy. Paita ehkä vois. Käyn hakemassa viimeisen juomisen. Viimeinen juominen. Alkoholistin viimeinen ehtoollinen, viimeinen juominen. Hell yeah. Hyvät popit. Kaikki on kyydys.
Haimella on tykistöäkin. No UE oli ihan perus poliise. Täytyy nyt sitten tämän tehtävän aikana tiputtaa edes yhteen vihollisryhmään tykistö. Ainoa vaan, että ei me pystytä. Se bugaa jotenkin. Kyllä se. Where we dropping, boys? Jatketaan tästä vielä. Vielä jatketaan tästä. Käännetään oikeella. Viu, viu, viu. Ajetaan tätä tiet pitki, seuraat vaan mihin tää johtaa. Stoppataan niinku tuolla powerplantin sautipäädys. Niin tota kaove saa auki ja siitä pystyy sit ampumaan. Et jos me oltais tää ajaamas... Vaan tähän konteille vaan. Ajaamassa pakoa jolta ja meillä olisi aseellinen taka-ajo, niin pystyis ainakin sit koittaa ampua. Minä. Radiotsekki, radiotsekki, pojat. Radio 343. 343. Vittu, putus mun radio. Vittu, mun putu radio. Irlantilaiset saada sulle sitten tähän poliisioperaatioon pätevä ja turvallinen radio. Joo. Mennään suorittamaan. No toi näyttää siltä, että sillä on radio. Ahem, tässä on sitten miinakylttejä. Why do we have mines? Vittu pojat! No. Tota, katsotaan millai toi pärjäilee. Vittu toi auto on. Oliks kellään binokulärit mukaan? Ei. No eipä täällä kyllä miinoja pahemmin näe. Vielä. Pidetään pieni turvaväli. No kuhan ne ei oo näkymättömiä tai hyvin piilos, niin... Ruvetaanko pelaa miinahaura vaan? Ei, pysytään vaan tiellä, että tässä me nähtäis sitten ne miinat, jos ne ois tuossa asfaltilla. Aika astuva nurmikko. Lait se puhe täysin. Aivan joo, älkää astuko nurmikolle. Selvä. Ei yhtään epäilyttävää. Ei. Meillä on paljon siviilejä täällä, mitkä vaan kattelee. Mutta miten ne kattelee? Varmaan etsii noit miinoja, mitä, mihin ne on laittanut tai mitä niillä on tapahtunut.
toi Rauttis ja Mursu, kattokaa te tohon Raksalle, niitä siviilejä. Joo. Me katsotaan vieraan kans Eastiin päin, kun edetään, niin heitä. Niitä on aika paljon. Niitä on aika vitusti. Kontakti. Rakentaa. Jaha. Joo, nää ei oo... Tai jokku näin. Tota, jos niillä on ase kädessä, niin onko tuli vapaa? Joo, tuli vapaa heti, kun ase kädessä. Selkeä. Tarkistakaa targetit toki. Joo. Nää liivikaverit on vähän epäilyttäviä nykyllä. Oh. Niin joo. Ne on just niitä, mitkä vois. Ha? Ihan kuin joku ampu. Joo, mä ammuin siis tuo. Jaha. Raksa ottaa taas asetta. Jaha. Ei mitään, edetään. Iisti ja suunta. Damn locals. Yep. Kontakti Eastis, Northeastis keskellä tietä. Jaha. Vihelsi. Jältä. Jostain viheltä. Oho, mä osumaan jostain. Au! Ah! Piste. Kuulo... Vestistä jostain. Vähän niinku ku... Ihan mursumaas. Joo. Ottakaa suojaa. Silloin pakko on hiljennetty. Northwestis Raksalla. Ihan tää meidän viereille siellä ampuu joku. Kattakaa jos saatte. Mä pandakeen itteni. Ja verän sit mursun. Mä näin vaan ykkösessä, että on korkeammallakin. Kyllä on tehotont panost. Älä... Pestistä nyt tää muuten. Meinasin just sanoo. Mä otin taas osumaan. Joku maassa. Ja. Okei. Okay. Ja kyllä sillä jätkällä pakko on hiljennetty. Se kuulostaa ihan siltä. Srauttis jo pystys. Mä oon. Mut. No niin, joku on paskan. Se on jossain! Oh dear. Saatana ryömiä. Ai jos Nikki bastard. Fuck you. Oh dear. Tätä voisi kutsua aika paskaksi paikaksi.
my family, I love them. No okei, stelttei. Mä heittelin niitä flashbankkeja. Kattokaa. Me spawnattiin miinakentän viereen. Miinen. Eli nyt saa varro. Levät pää. Vähän voi kattoa kyllä varpaisiin, et mihin astuu. Jep. Vieras face check. Jep. Odian teki. Kylläpä se nyt jostain ampuu. Onks kaikki pystys? Oh. Vieras on maassa, se on tuossa kurdissa. Yks meikäläis... Kaks meikäläisistä maas vai? Joo. Kaks meistä on maas. Lakkaas liikkumasta. Noni. Mä käyn kattoos. Venä, älä mene vielä. Meillä pitää eikä hoitaa tää itsemme kuntoon. Jos sä tonne me hyppäät yksi ilman mitään overwatchia, niin sit se on varma kuolema. Okei, mä oon nyt tarpeeksi stabiili. Mä pystyn vaan linkuttaa, niin joo, sun pitää mennä sit tonne. Siikaa heidät. Jumalauta! No se onneksi tippu äkkiä. Okei, mä me hyppää. Noni. Mä heitän jonkin sortin smokea sul sinne. Joo, mursu on todnäk jonkunlainen medikki, niin mä hoidan sen ens. En niin, ja se muutenkin vissii tippuu ekaks. Vieras tippuu eka. Ja. Large amount. Ne on... Ihano. Mursulla on onneksi Salini mukaan. Tosta vielä jalka kerran. Noin. Vieras kupsat. Okei, tuo 500
hoittaa sillä aikaa pulssi. Eipä tietenkään. CPR. Pulssi. 1, 3, 3. Joo. Näenköhän mä tän vieraan invuun? Näen. 4, 500, 10, 2 puolikasta. No mä annan sit... hetkinen. Nyt se on ölaat, joten laitetaan 2 puolikas. Sit vaan venää tai nuo valuu, niin katsotaan sitten lisää. Pulssi. 94. Vittu! Me taidettiin löytää miina. Erelleen ölaat, joten laitetaan toinen 2,5. Tätä on väli. Vissiin parempiinkin päiviin nähän. Jaha. Vuon on kuivia sitten, mä vittu astun miinaan. Ja toinenkin loppuun kujan. Jostakin syystä mäkin menetin radion tossa äsken. Joo. Mistä vitust? Jostain northeastista. Northista, ai saakeli. Mä varamurkas kisko tän mursun tästä. Ja kiska sua vähän suojaa. Joko se tää ei tiedä. Niin tää nyt on pikkasen turvallisempi. Erelle ölat. No mä lauta. No tietenkin fail. Kyllä niinku ikävästi ampuu. Joo, kyllä se tietää, missä me ollaan. Ja tarkkaa. Joo. No niin, nyt on sama. Jaa, heräs just. Joo. Mursu pystäis. Mä heitän itselleni fucking. Mua, mutta... Tietää tasan tarkkaa, missä me ollaan. Jumalauta, mikä sneaky priike. Jaa. Tuli ihan iholle siis. Just. Mä voin hoitaa sua kyllä. No näkäs teltille. Ostalla tuplaa, mä heitän sulle 150 ja sit toivotaan, että se menee samplaadiin. Mä heitän sun paki, pysyt vaan paikalla, se pitää overwatchia. Sit kun ootte siellä alhaalta, niin tulkaa tän kallio päälle. Selvä. Joo, mä heitän sun pakin. Valmis.
tarvitsi ketään muu mitään attentionia. Ehkä Saliini ei tarvitse. Mä oon tip-top. Mä saan suhu heitettyä nyt tuota... ...kalottoplaari, joo. Mä heitän 200, sit mä heitän suhun pakin. Alright. Yritetään säästää noita iso, vähän isompia aliine. Joo, siksi mä katoinkin sun Inovu. Mut tuolla Northeastis näkyy meidän kohde. Jaha. Lähetään etenee sinne päin. Selvä. Meikä voi ottaa johtoon. Pidetään pientä hajurakoa, tässä on kuitenkin näitä miinoja. Joo. Siitä kyltiltä eteenpäin ja sit turvallisesti liikkuu ja nopeasti ja vapaasti. Joo. Turvallista. No, ei tarvi pelätä, että astuu miinaan. Joo, kyllä yleis nuo kyltin laitetaan ihan miinakentän ulkopuolella. Mutta pysyykö ne miinat siinä? Se ei oo varma. Tai onko se kyltti alkujaan niinku siinä edes ollut, vai onko sitä siirretty? Joo, miinoja ei oikein saa siirretty, mut kylttei saa. Kyllä miinoja oikein saa siirretty. No, se on niin vaarallista hommaa, et... Ei sen. No Lapiolla ottaa siitä niin vähän multaa mukana, niin ihan iisisti tulee. Niin, no. Ja sitten jos hän näs, niin luonnollisista syistä liikkuu. Mutta jos tietää, mekin niin on pistänyt ne miinansa. Mutta sitten se onkin samanlainen peitos. Miina. Ja AT-miinan päällä saa pomppia niin paljon kuin tykkää, mutta... Jaha, olkaa valmiit ottaa vitu kovaa pistoolituulta. Vieras kaivaakin meille trenssiä tuo. Tsekatkaa muuta teidän lippaiden tilanne. Osaatko sanoa Northeastista, että oliko se vihollisia? Näin vaan ilahduksi. On. Taisi osua kohdalla. Joo. Ja tuli jo sit vapaa. Kuulosti siltä, että se on saapunut niinku korvan vieressä niinku plam, haul. No ei ne ihan haulikaan kummin.
Nordista vai? Kuulostas Northwestista. Jep. Stun granaatti Nordti. Joo. No. Missä rautti siellä, joo. Mä hoidan. Vittu! Mä pistän sulle tota torniketit käsiin. Hoida sä keskivartalossa. Joo. Lasta samplaa, että mä pystyn käyttämään sun pakin samantin. Ja totta kai nää ampuu niin lujaa, kun nää on irkkuja. Äkästä porukka. Lievä sanottu. Ei, se on ok. Nyt mä hoidan itteni. Mulla oli vaan kovat kivut, mutta nyt se vaan katosi. Okei. Vittua tapahtuu. Ai. Mä tuu. Rautamiekka oikealtakin ammutaan. Joo. Mä tuun, mä tuun. Jos tota trenchi ei olis ollu, niin mä oltais kaik maas. Sit mä pöytän vielä pakin. Mikäs jukun tilanne? Joku on ihan hyvissä voinneissa. Noni, vapaa. Oi vittu, se oli mursu! Voi perkele! Mä katsoin, et joku asejätkä ja sit vasta kun näin ton nimen, niin voi vittu. No pystyy mä suojaa täs. Joo. Tänne pulsse. Eipä tietenkään. Ja kannattaa harjoitella toi trigger discipline niinku ihan armassakin, että mä pidän tota, mikä tää on? Etusormea. Mä pidän sitä tossa keskisormen päällä tossa toisella hiirellä melkein. Kyllä mulla onkin, mut onko se näytti, kaikki niinku viittas siihen, että se oli joku vihu hiippailemas. Mikä ihmeen vihu hiippailee? Mut mä kuulin vaan sun ja sit mä kerkesin kääntyä ja ei kai semmosia sattuu. Nee. Ei voi mitään. Mä pidän sormea tuossa hierrulla päällä. Niin just jossain siinä. Aika usein se antaa sulle se pienen ekstra hetken niinku miettii. Tää suojelu tää kaveri nyt vielä halluu oikein.
veikkaan, että siellä on vielä tuolla Northwesti vielä joku pystysä, mutta... Tarttisiko meidän hakkee? No joko siellä tai sitten se on tuolla Eastissä päin jossain Northiin sitten siitä tieltä. Näkyy ainakin liikettä. Että... Mikä mursu veritilanne on? Mä käytin pakin, mulla ihan hyvin. Okei, no sit sinä ja Rauttis käykää kattoo Northwestin tilanne. Joo. Hiljinen. Aha. Ja, siellähän se. Nyt ainakin kuulee ne äänet. Mistä suunnasta? Northeastista. Joo. No, miks et sä? Jaa, meinasin just ampua sitä jätkää. Mm-hmm. Onko se missä päin? Se... Tuossa juoksee vielä joku tyyppi. Joo, se oli tuolla marketil. Mutta tuo vissiin joku sen jo ampu. Jukulle ei vissi ole enää raario, se on jotenkin hukkassa. Tää kivi. Joo. Tuolla keskellä tietä. Jaha. Näkyy. Onko se vielä pystys? Juu. Mulla ei oo mitään hätää. Pyst. Mä pistän sun paki. Joo. Kato tielle. Joo. Toimis sää juoksijana nyt tonne takaisin, että... Aha. Tuo tätä tietä tässä. Täällä on kaikki ok. Mä tuun pikkuhiljaa perästä. No huhuh, tällä on oikee tuo AK-tyyppinen ase. Mhm. Niin, ei näy enempää liikettä ja... Kohteet tuhottu. Paikallassa vuorot. No,
mursu paikkailee, niin tuu sä Rauttis, käydään mä tsekkaan sit Northwestin. Selvä. Pysy paikallis. Joo, tääkin on militaristinen jätkä. Irkut on kaikki militaristisia. Joo. Sanoitko sä tonne, ettei Northwestissäkään näy mitään? Northwestissäkään ei näy mitään. Mennään takaspäin sit vaan. Yes, hei, meikäläisen pitää kuita ne tässä vaiheessa. Joo. Et ei mitään, hei. Kiitoksia peliseurasta. Näkemisiin. Huomiseen. Moi. Hyvä yö. Sanotaanko mitä loppuu vai? Ampulaa on käytänyt tähänkin vielä. Niin, pelataanko mitä skenaario vielä loppuu? Kyllä mun puolesta. Entäs vieras? Paikka. Joo. Jos kerran tuolla vestisen ei mitään ollut, niin mennäänkö tohon tielle? Toi. Joo. Menkää te kaksi tielle kattoon. Ja minä ja Botti ihmetellään tätä. Vankien, tai siis meidän suojeltavaa tässä. Selvä. Et sä Rauttissa tullut näkee näillä millään tota kiikareita? Ei mulla oo. Onko näillä tota vihollisilla kiikareita? Ei. Ainakaan näillä militaristisilla tyypeillä ei ollu. Mäpä tuossa tsekkailen niitä. No huhhuh. Varmista ensin ympäristö. No katos perkele, tällä on kiikari. Ota kiikarit kantoon. Sitten, jos ei siellä näy mitään, niin menkää tohon kukkulalle tuolla Northwestissä kukkulalle kattoo, että missä olisi. Selvä. Niin onks sulla raario? Ja kun mä laitoin oman raarion tuo, että se on jaettu. En tiedä se kyllä mitä se tekee, mut. Pysy paikallassa. Joo. Mä pystyn ottaa sen sulta sitten, tarvittaessa. Selvä. Se radio. Tai se headseti. Jaa, sitä se tekee. Siinä pitäisi olla jonkunmoinen vaihto, että se kuuluisi kaikille. En mä varma. No ainakin tässä self-interactionissa täällä on vaan nyt answer, open ja both ears.
Että... se... Kokeile openi. Mitä se tekee? Se ottaa sen raarion tähän niinku ruutuun. Uh-huh. Et sieltä saa volyymi ja kannuun vaihdettu. Joo, Mursu sanoi, että sit jos täällä ei näy mitään, niin northeastiin. Joo, nää tyypi ei pelleile. Onneksi niillä ei ole ajoneuvoja vielä. Kun ne pitäis teknikaalle olla. Katos, katos. Löydettiin Intel. Ei se tar kuulla enää. Voi mahdollista. Kuulinko mä väärin? Vai onk Eastis ajoneuvo? On. Oh. Otte rupes ampumaan jotain. Teillä mikä tilanne? Meillä on ihan hyvä vierasruppi tossa ampui jotain uatsia, mut ilmeisesti meitäkin ammuta... Mä otin osumaa, me koitetaan nyt katsoa, missä se kusipää on, joka ampui. Se vaikutti tuleva southista tai southwestista. Au! Jos mä näen se. Kutsupits. Töri. Me vissiin saatiin se. Mut täällä on lisää. Varo. Wow.
Jesus Christ. No joo. Joo, se kuski on matalan. Jukun hahmo ei suostu liikkuu tosta katolta mihinkään, niin hän saa nyt suojella sitten tota informanttia. Kuitti. Mä koukkaan täältä tota kukkulan puolelta. Vasemmalta. Kuitti. Okei, okay, Mursu sanoo, että se Jukun botti, niin se ei suostu inahtamaankaan mihinkään, niin Mursu tulee tuot kalliot vasemmalta. Selvä. Jumalauta. Iso kasa jätki. Kyllä. Nää on kaik pahiksi. Mikäs teidän tän hetkinen sijainti on? Intteli, jumalauta. Täällä on uatsi tässä kallion pohjalla. Täältä löytyy Intteliikin oikein. Land Rover. Mikä on teidän sijainti suhteessa markettiin? Katsotaan. Jumalauta. Kuuleeko sä mua? Marketin North Westissä. Marketis North Westi. Kummalla puolella tietä te olette? Tällä puolella. Vasemmalla. Mikä on vasen? Mä se... Follow my voice. Mä... Mä tuun teidän takaa, älkää. Joo. Mikä on takaa? Se on... Southwest. Mhm. Sieltä kuuluukin jotain puhetta. Joo. Mä oon siellä. Joo. Täällä on uotsi, okei. Okay. Land Rover. Niin, no joo, tää on varmaan Land Roveri. No, kumminkin. Sinnepäin. Mikä se oli Bastilan? 7. Näkyy sun tuolla oikealla yläkulmassa. Yksi on aseessa ja toiset on varalla. Mä reloadasin tossa aiemmin, että mulla on yksi vajaalipas. Et 19 lukke. Tuo lyhyellä sama se kuin meillä. Näkyy. Tää ennenkin sama lipas käyttää. Niin, halusikin Mursu tuo kiikari? Ei mä... Mulla oli niinku ideana, että oli sitten kiivennyt tuohon kukkulan päälle ja kattonut, mistä näkyykö mitään, mutta tein ylöystäkin jo. Joo. Mä otan tästä nyt vähän näitä. Otetaan noin. Noin. Onkohan tässä Land Roverissa mitään? Ei, tyhjä. Se ei ainakaan vielä sanonut, että se olisi loppu se juttu vai? Tälkki jätkä logiikari. Käydäänkö kontaktaa toi Optinio kontaktaamassa toi tyyppi? Voidaan. Otetaanko tästä apu toi itsellemme? Miten paskan se yksi rengas? Tai renkaat? Ehjältä näyttää, mutta en ole. Sitten. Hemmetti! No niin. Mä sä pystyt siihen, mä uskon sun. Joo, no. Tässä ei tuu vaihtoehtoa, men toho kyyttiin. Lower interact. Kokeile, hypätä taakse. Kato takaa vai? Toi. Se oli varmaan noi kivet, mitkä vähän esti. Se voi joo. Sitten jos tulee kontakti, niin peruutetaan ja ulostaudutaan johonkin talon taakse silleen, että talo on meidän ja vihollisen välissä.
on varmaan vähän hankalaa ajaa, kun on tottunut ajamaan vasel puolella. Mm. Näin oikeastaan. Se on vaan se, että millä täytyy katsoa sitä liikennettä. Joo. Vähän millä puolella kaistaa ajaa, niin se on pieni ongelma. Täällä kyllä ajetaan oikealla puolella kaistaa, niin se ei pitäisi olla mikään ongelma. Pöydällä on intteliä. Joo. Jaha. Jaha. Se on meidän botti, mikä ammuskelee. Joo. Jaha. Kai mä sitten otan tää intteliä itse. Oota vaan. Noin. Niin, muuten se botti taisi jäädä sinne se siviili Juh. Lähellä. Joo, kyllä. Siksi mä uskalsin lähteä ja se botti hoiteli varmaan viimeisen sitten. Viimeisen tota hyökkääjän. Right in the back. Joo. Toi. Sitten mitä? Mennään huutomerkille tonne harpuriin sitten vai? Kartas näkyy resupply, jos tarvitsee. Onko teillä mikään tilanne? Tarviiko hakea lisää kamaa? En usko. Melkein sitä voisi käydä tuo fopilla suoraan. Niin, ottais kaikille raariot ja... Käydäksä? Mut resupply on lähempänä ja siellä voi olla se tota arsenaali. Mä käydään kattoo mitä siellä on. Ihan vaan siis, mitä mä haluan tietää. Mut se tota... Onks se ne vieläkin päällä se hemmetin? Protect civilian. No, kai se siellä jaksaa. Potti ainakin sen katolla. Juu, eikä se sieltä suostu lähtemään, kun se ei osaa kyppi. No aivan. Yritin kommentaa sitä, mutta ei se tykännyt. Juu, sanoo ens kapi ja sitten viiden sekaa päästä. Negative. Ei sanonut mulle nyt mitään, mutta... Joo. Se ei varmaan tykkää susta. Ei voi olla. Aha, sä oot väärä paikka. No vaikka siinä. Ai vittu, mä mentiin yli pitkällä. No, ei oo meidän bensat. Joo. Mitä se on tuolla? Niin on jo, pandake ei kyllä vois hakke. Mm-hmm. Kun mä oon kyllä nyysinyt noilt vihuilt noita vähemmän hyviä, mut... Joo, sen peitti noin hemmetin stallit, niin... Mikä ei mikään oikein. Eiku... Eiku tuo asia, joo. Hyvä, kun mä katson freeluukina, niin toi heiluu vähän toi miten sattuu toi. Joo, tehdään on tämmönen. Katsotaas, onks tää arsenaali. Howdy. Howdy diddle-dildo. Inventory. Jaa, täällähän vaikka miten. Katsotaan vähän G4-losta. Joo, tää on ihan tavallinen invu. Mulla on. No, mä otan ainakin noita first aid kit. Joo. Niin on jo, sähän
Tai niin, no joo, tässä ei vissiin ole niinku erillistä medikkiä. Oot medkit myös. Niin kun mä sitä just mietin, että mahtaako se sitten purkaantua just niinku komponenteiksi, kun sä et on niinku virallisesti medikki. Kyllä se purkaantuu kaikille. Kepeet 12 morfiini. Joo. Mäpä sain kahvia. On kyllä aika ärhäkkä peli. On kyllä. Katos vähän kiikarilla, että näkyy tuolla harporissa mitä jänskeä. Katotaas. Wow! Ja pysy takaisin. Kyyti. Kyyris. Tää on vähän vaarallista auto. Oh. Joo. Oh. Joko pelkästään nää siviilit ei oikein oo ilossa ja sikku on noit saamarin militaristeja. Noniin. Nortista on mulla. Niin me jäädään sitten tulee makaamaan. Se toki on. Sinne vaan tota... tänne muurin taakse piiloon. Joo. Näkyykö mitään? Ai pahemmin. Ei, tässä on niin paljon puskaa ees. Ah, tuolla. 359. Molemmat ampuuks sinne. Top! Aha, se on joku leiri. Tuli tete. Ammuks sä mua? Juu, mä ammuin saa kerran selkkää. Jumalauta. Missä sä sanoit, että se jätkä oli? 358, 359. Mä heitän suhun paki. Yks näkyy. No vittu. Jos on granaatti, niin heitä sinne. Mulle joku stunnee.
syö lyijö. Kyllä, ne on ehkä pystyttänyt leirin sinne. Uaa, semmonen, okei. Okay. Northeast. Joo, ne yrittää kiertää tossa alamäkkeen. Granaatti. Joo. Joo, hän ei tykänny sit. Joo, ei! Takaani antaa, mitä? Ei kai. Vittu! Jaa, vieras omassa. No vittu. Ja muor sörpressata. Karryyn tota tohon peltihöstöön vieraan. Joo. Häh? Näinkö mä nyt oikka? Ehkä, ehkä et. Jumalauta, kun tulee lähellä. Ähä. No vittu. Sit se men puskaan. Onko se vielä pystys? On. CPR. Se ilmi selvästi koittaa flänkät, tai ainakin suunnittelee. Aika hyvä käsitys, missä on, mutta se on selvästi piilos. Pipeni perseensä, mä heitän suhun pakiin sit sen jälkeen. Et. No, pysy paikalla. Kiitos. Joko se kyllästy tai sit se odottaa, että me tehdään liikkeen. Akru. Nyt kun se näkee meidän, niin se rupeaa taas. Tuo kuulosti kyllä kaukaiselta. Vähän niinku sieltä marketilta tai olis. Joo. Mä menen tosta yli tien tuonne valkoisille kallioille. Joo. Jos sieltä näkyy. Se vähän niinku vaikuttaisi, että se painuu vittuun.
Joo, tuolta portista ammuttiin. Tai harborista. Just. Mennäs vähän lähemmäs. Eiks mennä huomioni vaan? Jostain tuota nordista päin. Vittu. Kyykö mitä? Ei vielä. Kyllä se niinku aika lailla kuulostas se, että 356 tai 357. Ei kiinnosta, mistä se tulee kiinnostaa. Okei, mä annan tästä Overwatchia, tuossa on, kun lähtee suoraan Nordtiin juokseen, niin siellä on rautaputki puskien keskellä. Joo. Takaa sinne. Näetkö sä yhteyttä, mistä se ampuu? Eli ei vieras näin. Ensin putkille, sitten rautamiekka seuraa. Selvä. Rautamiin. Joo. Näkyykö mitä? Vieras kyllä ainakin jotain ampuu, mut mä en näe. Sain. Vieras se osu. Joo, mä sain itse äsken pääosman paikkaa itteni. Sitten mä tuun seuraavaksi. Kuitti. Pidä sä Overwatchia vaan. Paikallas, mä pistän sun pakin. Joo. Tee toi kipu vielä. Näetkö sä yhteyttä, mistä se on muskeli? Siitä leirin vierestä. Okei, okay, joo. Makas maassa. Runkki. Seuraassa vierestä mä annan tukea tästä. Intel. Tuo sinne.
näkö yksi harborissa mitään erikoista. Tuolla harborissa otti puolella rannalla porukkaa ainakin. Okei. Okay. Sitä sitten seuraavaksi. Harborissa siviilejä. Jaha. Lisää siviilejä. Nautti puolella poru. Katoksi tonne yli vai? Onks näillä millään kiinni? En mä ainakaan löytänyt. Jaha. Northeast. Joo. Shine yhden. Käydään varmistaa se yksi ja sitten palataan takaisin omalle autolle. Selvä. Sitten sen jälkeen kartas on ainakin, on tässäkin puolella on joku harborissa. Katsotaan se sitten sama. Mut jo, mihin päin se tippui se sun kaveris? Bon bon. Katos rautamiekka tähän tälle puolelle harboriin. Okei, ei mitään. Tuli vapaa. Tippu. Oli mistä päin? Esti suoraan. Juu, näkyy, näkyy suoraan tossa tiellä. Okei. Täällä on kaksi first aidia. Hei, siellä... Oh. Mä ammuko. Okei. Rautamiekka tippu. Mä vedän rautamiekan tästä tonne. Gotcha, bitch. No niin, hyvä. Ihan suoraan päähän. Ei ollut plussia. Mä oon CPR. Kai sitä pitää sitten tuonne arvorinkin puskeen. Epipeni ja sitten lyhyen sun paki. Kun sä heräät. Jumalauta! Ammutaanko tuolla oikeellakin? Mikä on oikee? Saatte. Kuulosti vähän siltä. Joo, pakki valmis. Kari. Se on sit ehkä se meidän poltti. No, pusketaan ne tonne harboriin. Näkyykö siinä mitään jänskää menoreittiä? Vaan tien vieri. Straight down the middle. Joo. Joo,
tuossa oikealla tuosta hallista on tuo aidassa reikä. Okei. Okay. Siitä pääsee ryömi. Aivan tuolla. Joo. Niin no joo, siinäkin on. Kaksi isoa reikkää. Aha, selvä. Mä hoidan ton, sä vedät vieraan sitten, kun sä saat laisuuden. Joo, ei tässä oo mitään. Siviili. Drag. Ai se kuoli. Okei. Okay. Search for Intel. Okei. Okay. Päässä keski-iso reikä. Mikä yllätys? Pulssi. Eipä tietenkään. CP. Odossa Overwatch, mä voin ottaa tän. Selvä. Pulssi löy. Tää keitä, sit mä lyön sun paki. Ai. Aha, ei. Noni, en kerin. Mä heitän sun paki. Kerkäsi just poistaa ton epipeni-animaatio. Joo. Antaa mennä. Kiitos. Siinä oli joku skannaa Intel-juttu, mutta se ei ainakaan mitään antanut vielä. Ehkä täällä on joku, pitää käydä näitä läpi tai jotain. Hyvä. Rautamiekka. Joo. Ja katsoa noin kaksi ruumista tossa, että antaako se jonkun Intel-vaihtoehdon tosta. Joo. Pääsenkö mä tästä? Pääsen. Näin mä pääsin. Kutsataan me se oikealla valkoinen talo. No huh. Ei anna Intel. Kuitti, tuu tänne vaan tänne oikealla olevaan valkoisen talon. Kuitti. Siirrytään tänne kohti hallia. Ja vitu ilmastointi. Mä jo meinasin luulee, että onko täällä auto jossain. Tyhjä. Tuolla pari on.
tyhjä. Se vaan seuraavaksi. Tyhjä. Tyhjä. Jaha. Kuoli. Ihan hyvä. Aha, ei osu. Mä menen toiseen kerrokseen. Juu. Howdy howdy, let's get rowdy. Ah, sä oot siellä. Keltainen talo sitten vaan. Joo. Tyhjä. Nyt se saa sen. Tyhjä. That should be last of them. I suggest you leave the area as soon as possible. Mitä se sanoo? Active turakea, locate turakea, accept. Sä näytä... Locate, se on tuolla toisella puolella. Jordania. Käydään nyt ääkin läpi, tää huutaa vielä toi. Tai no, ei meillä täskiä tänne. Mitä sä selität? Mä paina J-tä kaksi kertaa. Niin. Se näyttää ainakin mulle tota, että tuolla toisella puolella jortaa, niin on joku hurakea, mikä täytyy viedä hakemus. Niin. Jos tehdään se seuraavaksi. Tuolla oli tota... kartassa näkyy Sea Transportti, niin sieltä saa varmaan veneen. Sea Transport. Se on tuolla westin päin. Tuossa poukamassa lähemmässä. Siinä popin vieressä. Joo. Että takaisin autolle ja... Joo.
Harmi, kun tuota artilleriä nyt ei saa tiputettua mihinkään. Niin. Manox. Repacking. Mihin kyltti kuvaa? Eikö se pysy päällä vai sammutaksä se aina? Se vaan toi reppu veneeseen ja menoksi. Päikko. Repu vai? Niin. No. Tulee jo. Onko se sulla jo? Mikä reppu? Ei, lipas reppu. Otin jo. Okei, okay. Ei. Tulee jo. Toinen marketti. Mistä lyödään vettoa, että siellä on vähintään samanlainen pataljoona? No, sen näkee sitten. Joo.
Jaa. Et koko tuo alue olis miinotettu. No meidän onneks kyllä se on vissi siviili vai joku, mikä meni miinaa. Mä oon. Ai, sä meni. Joo, tossa täskis luki, et se... mikä tyyppi on... Hetkinen... tiedemies, niin silloin edelleen sen univormu päällä, et me tunnistetaan se siitä. Totta, onko se univormu sitten valkoinen? Todnäkö. Mitä sä olit sanomas? Katos, mitä tota porukkaa siellä näkyy rannalla tuolla. Vihollisia. 4-4. Onko niillä jotain raskaampaa? Ryppiä, mä näkyy. 4-4. Sää rannalla pitäis näkyy kahdessa selvästi. 4-2. Niillä on tyyliin just joku AK tai joku pulttilukko. Näkyykö siellä mitään valkoista? Ei näy. Mut puolisen tusina jätkiä ja niillä on vissiin kaikilla ase. No sitten vaan. Kun päästään tarpeeksi lähen, niin brät matopaka. Jep. Ja ammutaaks vereltä vai? Ei. Mennään rantaa, kun tää ei oo kauhean suojasateen. Juu, ei oo. On vakaasta puhumattakaan. Tuossa vasemmalla on siviili aika lähellä. Kaos mulla. Katsotaan, jos meidän vielä agrottais niitä, niin tässä on varmaan ihan hyvä askeutumisalu, tai siis maihin nousu. Oikealla se vielä. Antaa heidän nauttia uintiriskeistä. Joo, ei oo meidän päänsärky. Niin kauan, kun ei vedä aset. Tuonne siellä on paljon siviilejä uimassa. Mahtaako tässä pelissä pystyy roadkillaamaan vedessä, jos niinku joku ui ja sit vetää jollain paatilla päällä? Ehkä. On ase tolla. Ei oo mulla. Uimari. Mennään tonne korkeammalle. Katsotaan sieltä, jos saata saa ammuskeltua. Ei ne ollukaan siviileitä, mitkä oli uinnilla. Katsi tuo yks tuo. Joo. Toivottavasti ei sit verä pislaa meidän selkää. Vaikka niillä on kyllä tähän mennessä ollut kyllä aika tehottoma ase, niin... Headshot sanoo kyllä muuta, mutta tuota... Nimenomaan. Et kyllä niinku meitä saa vettä raajoihin ja torsoa vai kuinka monta kertaa
niillä paskoilla ja sitten kun vettää kerran. Tiellä. Nehän vaikuttaa siltä, että meidät on nähty. Jep. Joo, nortista tulee. Ainakin älhäällä. Juu. Tän takia mä yritin täältä, mutta tuolta nortistakin ammuskellaan, tai tuolta nortiisistä. Katsoinko rautis, ettei mikään yllätä meitä tuolta Eastistä päin, niin... Irlantilaiset on meri jalka, okei. Okay. Se on hyvä. Oh dear, taking fire. Gotcha, bitch. Se tulee sieltä oikealta. Jaha. Eastistä, mitä mä pyysin kattomaan. Oh my, I have been shot. Saamari soikko. Meinasi taas... Mä menen kiveen sisälle. Jaa. Mä meinasi taas ampua sua, mut en onneksi katoin. Hap! Saatanan mulkku! Oho! Jumalauta! Oh lord, they who shot in hot stuff. Ihan meistä joitain metrejä siihen suuntaan. Saanko mä kiskottu mursuu tältä? Ei onnistu. Wow! Ah! Vittu. Mä spawnasin meri. Heena. Joo, mä sitä pelkäsinkin, siksi mä sanoinkin, että se haisee.
No, jos ei vahvempaa kuin M4, niin sit mä otan M4. Nyt vasta. No kun mä vähän niinku käsitin, että me tapeltais vähän läheisemmällä etäisyyksillä, mut kyllä tää niinku todistaa sen, ettei se pidä paikkansa. No niin, nyt se toimii. Kuinka monta mursua täällä tarvitaan? Tää on kyllä silenceri. XM8 silencer, saamarin pitkä kuin mikä. No tosiaan suurosa näistä on just silencereja. Näköjään toimii. Muuta kuva herjuku jostain siis, kun mä katon sua. Jatko, niin mikä se oli, minkä sä heitit? Se oli semmonen flashbangi, mikä oli tuttu CSGOsta. Milläs nimellä lainko? Jotain. Mikä ihme se oli? Sixfangeja näköjään. No mä vähän ajattelin. Oh my. I mean severe pain. Jep. Mä voisin nyt kyllä mennä nukkuun, mä aloin pikkuhiljaa tippua tähän. Jaa.
Channel switched.